Moro kaikille, tervetuloa mun ensimmäisen videon pariin. Tää on Nobost mestariksi shakkisarja, minkä mä nyt spontaanisti lähden kuvaamaan. Tää on ensimmäinen kerta, joten tulee mitä tulee, mutta mä ajattelin, että tästä voi olla jotain hyötyä joillekin vähän niinku alkeellisimmille ihmisille. Eli painetaan pelaa, mutta siis joo tosiaan mä oon Suomen top 100 tilastoissa ja mä ajattelin, että joo, jotkut vois olla kiinnostuneista katsoa tätä, että minkä takia mä siirrän tietyt nappulat tiettyisiin ruutuihin ja mikä se juoni siinä on ja niin poispäin. Okei. Kuningatar tohon, tietenkin hyökkää tohon. Mä voisin siirtää ton tohon, hyökkää kuningattareen, se syö ton shakkia, sit mä voin niinku blokkaa sen tolla lähettimellä. Ja samalla mä saan enemmän mun nappuloita niinku ulos. Se on niinku aika pääsääntöinen asia shakissa, että saadaan mahdollisimman paljon näitä pikkunappuloita ulos. Linnoittaudutaan, koska se tietenkin oli hyökkäämässä tohon, joka oli tavallaan yksin. Kukaan ei puolustanut sitä, mutta nyt mä voin syödä esimerkiksi ton. Niin kuin näkyy. Tietenkin mä voisin tehdä jotain muutakin tässä, mutta tää hyökkää tohon. Ja mä pääsen aktiivisempaan ruutuun. Ehkä mä seuraavaksi siirrän itse asiassa varmaan ton tohon. Samalla vapauttaa ton. Kattokaa miten hyvä siirto tästä tulee nyt. Sen takia, koska se lainaa täydellisesti tohon mun lähettimeen. Ja tää puolustaa joten tää on niinku vähän niinku, mitä mä sanoisin, multipurpose move. Tässä on monta eri tarkoitusta tässä mun siirrossa. Ja siis on aika tyypillistä, että vähän niinku alkeellisimmissa tasoissa pelataan se kuningatar ulos hyvin aikaisin, hyvin niin aikaisin, mutta mitä kokeneempi sä oot, niin sä tajut, että sen huonompi tavallaan se on. Et koska kuningatar on oikeasti arvokas tämmönen nappula, niin on luonnollista, että se tulee vähän niinku kohteeksi. Niin kuin näkyy, tässä joutuu taas kerran. Mitä mä oon siirtänyt? Mä oon siirtänyt 1, 2, 3 tavallaan. Tääkin voisi olla hyvä. 4 siirtoa. Ja mun vastustaja on periaatteessa silloin vaan kuningatar ulkona. Mulla on kaikki nämä nappulat ja mun vastustajalla ei ole mitään käytännössä. Yksi hyvä siirto kanssa, mikä on hyvä, on tämä. Toki siis mä voisin varmaan itse asiassa miettiä kans tätä. Hyökätään tohon puolustamattomaan sotilaaseen, vähän tommonen reppana yksinäinen. Ja siis joo, me uhataan vähän niinku syödä toi ja samalla uhkaa kuningatartia, samalla tätä shakki ja torni. Niin sanottu forkkia, haarukkaa, kun sitä kutsutaan shakissa. Okei, tää on niinku parempi, tai siis joo, se hyökkää tohon mun heppaan, mutta tää on paljon parempi siirto, koska ilmanen nappula tietenkin, mutta se uhkaa kuningatarta. Ja samalla mut niin kuin mä sanoin siis, no nyt itse asiassa siinä on toi, niin sillä ei ole mitään väliä. Mut tää uhkaa kuningatarta ja. Niin. Kuningatar menee takas sen lähtöruutuun. Et jos sä mietit, että kaikki tää duuni, mitä valkoinen on yrittänyt. Kuningatar ulos, hyökkää tohon, mutta loppupeleissä se päätyy samaan lähtöruutuun. Ja mulla on niinku tää 3 nappulaa linnoittautunut. Kunkku on turvassa, niin ei oo hyvä. Valkoiselle siis. Mä ajattelin siis, niin kuin mä olin sanomassa aikaisemmin, että mä siirrän tän eka. Mut mä päädyin tohon heppa-siirtoon, niin nyt mä varmaan siirrän tornin tähän. Se vähän niinku lainaa tähän kunkkuun. Ja tietenkin ei oo mitään pelkoa, että tämä nappula jäisi puolustamattomaksi, puolustuskyvyttömäksi. Katsotaas. Se uhkaa, mutta periaatteessa miksen mä tekis tolleen. Niinpä. Puolustetaan. Toi. Meillä on niinku 2 nappulaa tossa keskellä. Ja oikeastaan niinku erittäin hyvät
kontrolli tässä keskellä. Mut joo, tosiaan tää on mun ensimmäinen video ja mä kuulun tilastollisesti Suomen top 100. Ja mä ite katon siis kontenttia, shakki-kontenttia, mut se on aina enkuks. Ja mä vähän niinku katoin silleen, että suomalaista kontenttia ei sinänsä oo shakis. Että miksen mä vois tehdä ja mahdollisesti opettaa muita pelaamaan vähän niinku tätä maailman vanhinta ja upeaa peliä. Anyway, toki sotilas hyökkäs mun heppaa, niin mä siirräsin tohon uhkaan syödä ton läheti. Pääsääntöinen sääntö on silleen, että tää ei sääntö, mutta lähetit on parempi kuin hepat, vaikka ne on siis pisteellisesti samanarvoisia, että tää on 3 pistettä ja tää on 3 pistettä. Niin no, siinähän tulee sitten munaus vastustajalta. Miksi? Koska tämä uhkaa tätä. Mitä mä olin muutenkin syömässä siis, että se olisi ollut vaihtokauppa, silleen reilu vaihtokauppa, mutta periaatteessa heppa on huonompi kuin lähetti, tai lähetti on parempi kuin heppa. Mutta nyt sehän se on ilmanen, ja uhkaan kuningatarta. Joten sillä ei ole aikaa syödä mun heppaakaan edes. Mut siis tietenkin, jos se nyt menee itse tohon, niin sit sillä on aikaa sit syödä tää takaisin se nappula. Oikeastaan, mitä mä ajattelen, että mitä mä voisin tehdä. Annas kun mä mietin, ehkä toi, mut ei, venas. Mä voisin syödä ton, sit se syö ton, ja sit mä syön, ja sitten mä voisin mitä? Ei toimi. Annas mä mietin. Miksei tohon itse asiassa, venas? Toi tulee tohon. Miksei itse asiassa? Mikä tässä on ideana? Ideana on se, että mä saan tän mun tornin ton kuningattareen nopeammin niinku tavallaan. Mä paljastan mun tornin tolle kuningattarelle, joka on siis 2 vielä nappulan välissä tai edessä, tai mitä sä sanoisit, takana. Ja te tuutte näkemään, miten nopeasti tääkin muuttuu silleen, että seuraavaksi mä todennäköisesti ajattelen, että ehkä mä syö, ja sit mä voin siirtää tosta shakki, uhkaa, joo, miksei, tässä se on se mun seuraava siirto. Eli tää tulee tohon, mä syön tällä ton. Nyt te tuutte näkee, että mä voitan kuningattaren. Shakki ja kuningatar on lyöty. Se ei voi syödä mitään tosta, koska muuten tää on shakki, mutta se ei voi kans syödä mun tornia, koska tää on shakki. Tupla shakki tavallaan. Ja niin kuin näkyy, syödään toi. Joo, ja huomasin siis kuitenkin, että ensimmäinen video, tai ensimmäinen kerta, niin mun on ehkä, miten mä sanoisin, vaikeeta ehkä selittää nyt kaikkea, kun tuntuu, että tässä on niin paljon asiaa, ja kun ajattelet käytännössä ääneen, niin. Mut joo, anyway, kuten huomaatte, ollaan hereillä, että mitä vastustaja tekee. Meidän heppa voi mennä tohon, joka on shakki, sille tornilla ei ole aikaa syödä mun lähettiin, niin mä voin syödä sit ilmatteeksi. No joo, itse asiassa joo. Voidaan jopa pre-movaa toi. Mut joo, siis mä oisin halunnut tehdä tästä, käyttää sitä vähän pienemmällä elolla, pienempi elosen, mut en oikein sano sitä aikaiseksi, kun
Mä pelasin siis siinä 5 ensimmäistä peliä, kun sä luot siis käyttää tähän Chess.comiin. Se antaa sulle ne 5 ensimmäistä peliä, että se määrittelee, mikä sun oikea elo on sitten sen perusteella. Ja mä pelasin ne kaikki 5 peliä silleen, että mä yritin mahdollisimman, mä siis kusin tahalteen ja yritin vaan silleen saada se mahdollisimman alhaiseksi, mutta se aluksi määritti sen jopa niiden 5 häviön jälkeen 1100, joka oli mun mielestä aika naurettavaa. Ja sitten mä pelasin muutaman pelin lisää ja mä hävisin koko ajan niin tahalteen. Tein yhden siirron ja luovutin, ja mä sain sen johonkin just 900 sen. Ja mä ajattelin, että no okei. Jos sä osaat liikuttaa nappuloita, tai tiedät nappuloiden, niin kuin, että miten ne liikkuu, heppa just sillä L, lähetit sivut tai niin kuin diagonaali, nämä tornit tavallaan suoraa linjaa, kuningatar kaikkia, suoraa linjaa, sivuttain, niin monta kuin haluaa. Ja yhden, sit linnoittautumissäännöt, kuningattaren puoli ja kunkun puoli, ja niin, ja sotilaiden liikkuvuuden, ja miten ne liikkuu, että 2 ruutua, kun on 7. tai tokalla ränkillä. Ja sitten loppumatka on niinku 1 kerralla. Ja sitten tietenkin en passant, peasant, niin se on okei, vastustaja luovuttaa ja GG. Mut joo, aika selkeä ja helppo peli. Vastustaja niinku heti alussa, katsotaas, tuli toisen kuningattaren ulos. Ja mitä Stockfish sanoo? Kyllä. Mä oon ihan pikkasen joholla. 0.1, joka ei oo siis paljon mitään. Mut sit kun se syö ton, mitä se näyttää? 0.2 jo. Sit mä tuun lähettimellä eteen. Kuningatar menee takas, on jo 0.3, eli tää mun etu niin kun näkyy kasvaa ja kasvaa vaan pikkuhiljaa. Linnoittautuminen, se oli hyvä siirto. Ja niin, nyt sehän se tippui radikaalisti 1.1, koska mä veikkaan nimenomaan, että mä söin ton. Varmaan. Kuningatar tohon, joka on vielä paskempi siirto. Ei millään pahalla siis, mutta tää nimenomaan just perustuu tohon. Vai ei perustunut vai? Joku toinen siirto. Ja sama. Kuningatar tohon. Nyt se on edelleen 2.8 ja... No joo. Aika suht helppo peli. Pelataan vielä 1 ja sitten riittää. Okei. Sama aloitus kuin äsken. Ja itse asiassa, mitä mun pitää sanoa nyt ennen kuin mä siirrän vaikka seuraavan siirron. Mun suuri suositus tai neuvo, ne jotka pelaat, ihan sama millä tasolla oikeastaan. Tai jos sä oot joku suurmestari, niin sit se on eri asia, mutta mun nyrkkisääntö on, että mä pelaan aina saman avauksen. Olin mä sitten valkoinen tai sitten musta. Mutta mä aina menen E5 mustalla tai sitten E4 valkoisella. Aina sama aloitus, koska sä haluat mahdollisimman paljon oppia, muistaa näitä niinku erilaisia positioita. Ja sä haluat mahdollisimman paljon pelaa semmoista tuttua peliä. Ja sitten toki on erilaisia avauksia, jossa sitten se vaan pakottaa sut, että okei, ehkä mä en siirrä nyt tätä. Esimerkiksi jos se on just vaikka joku Queen's Opening, niin en mä silloin vedä sitä tohon, koska muuten mä uhraan se ilmatteeksi. Mut siihen on sitten, se on sen aika, kun me nähdään niitä siirtoja. Mut pääsääntöisesti pelatkaa sama opening. Ei oo pakko siis pelaa niin kuin minä tää, sä oot pelaa ihan muita, jos sä pelaat aina jotain modern openingia tai sitten Karokania tai sitten whatever, niin joo, okei. Okay. Vastustaja tulee Scotch. 4 Nights Game, Scotch Variation. Yleensä mitä mä oon tehnyt tässä on vaan syödä ton. Se voi siirtää sit nappulaa eteenpäin, mutta mä todennäköisesti siirrän mun kuningattaria tohon. Joten katsotaan mitä tää kaveri haluaa tehdä. Syödäkö? Okei. Okay. Tää on nyt sillä aika yksinkertainen avaus. Todennäköisesti syö. Mä syön sen takas tällä. Mä haluan syödä sitä tällä nappula. Okei, no ei sit mitään. Mut mä olin sanomassa jo, jos se olisi syönyt mun hepan,
Niin mä en olisi halunnut syödä sitä tällä, koska muuten sit se olisi vaan syönyt mun kuningattaren, ja mä olisin syönyt sen kunkulle ja menettänyt linnoittautumisoikeudet. Anyway, dropataan backiin toi lähetti, että sitä ei voi syödä, heppa. Ja. Katsotaan, mitä meidän vastustaja tekee. Kuningatar tohon. Se pointti on varmaan tehdä jotain tommosta vai? Ei meitä pelota se eikä kiinnosta. Linnoittaudutaan. Eikä toikaan kiinnosta meitä. No joo, itse asiassa varmaan saattaa linnoittautua kuningattaren puolelle, mutta me tähdätään tähän heikkoon reppana sotilaaseen. Katsotaan mitä se tekee. Jos se syö ton, niin fine. Okei, ei. Vastustaja kieltämättä pelaa oikeesti ihan niinku ihan hyvää shakkia tässä nyt. Vielä toi vapautetaan meidän lähetti, koska se on ainoa ehkä nappula, joka pitää saada jollain tavalla tai toisella ulos. Okei. Syödään sitten ihan takas. Ei syödä totta kai tolla, muuten tää jää yksi. Joo. Toi ei sinänsä uhkaa mitään. Koska jos se syö, sä menetät sun kuningattaren. Joten mitä mä teen tässä on... On. Varmaan tuon tän ulos. Toisaalta, nyt kun mä mietin asiaa, niin jos se sit siirtää sen kuningatarta vaikka niinku pois tieltä, sit mun täytyy reagoida tuohon. Paitsi että no mä voin syödä sen kyllä tuolla. Itse asiassa toi on jopa aika ilmanen, mutta katsotaan mitä mun vastustaja tekee. Mitä jos se menee tohon? No mä voin saada se itse asiassa tuolla tornilta. Puolustan lähettiin, niin ehkä mä tein pienen virheen, että mä olin vähän silleen huolimaton. Onks toi nyt niinku hyvä ratkaisu vai? Mun mielestä ei, mutta tekee mitä tekee. Okei. Kai se on sen aika. Mä en edes halua syödä koska musta tuntuu, että toi on jopa parempi. No joo, siis periaatteessa. Tää olisi hyvä siirto, mutta se vaan niinku tradeaa ja sitten... Mitä mä teen tossa? Mitä? Sen takia mä haluaisin siirtää tyyliin ton tohon, koska sit mä oikeasti uhkaan ton tohon. Niinku uhkaan sit näitä kahta, mut... Mitä muut vaihtoehtoja mulla on? Se kato menee tohon. Ait. Ehkä siis heppa tohon. Mä ajattelin siis aluksi. Mut sit mä menen tonne. Toi. Joo, ei se toimi. Tässä vaiheessa kun vastustaja miettii, niin pistetään pussi yläbyyriin. Okei. Muutenhan jees idea. Siis niinku varmaan, että se puolustaa tota. Mutta mä voin joko mennä tohon. Potkiin niin sanotusti toi heppa. Ja niin mä varmaan teenkin jopa, että potkitaan se suoraan pois ja sit mennään tohon. Ja voitetaan materiaalia. Tai voitetaan vaihto. Niin, ja jos itse asiassa kellään, jotka eksyy tähän videoon, jos joku katsoo tätä, niin. Antakaa vinkkejä, että mitä mun kannattaisi parantaa, miltä ääni kuulostaa, onko tää video clean.
haluaisiko nähdä vaikka niinku, tiedätkö, facecam mun naamasta tai jotain ideoita siis niinku ylipäätään, että mitä mä voisin parantaa tätä. Aika yksinkertaista tämä shakki on. Siis ihan ylivoimaisesti ollaan voitolla ja ei ole oikeastaan mitään, mitä meidän vastustaja voisi tehdä. Mä oon itse varma, että mä voisin jopa treidaan nämä nappulat ja silti voittaa, paitsi että pitäisikö tehdä läpällä? Mun ei siis tarvitse tehdä mut toi tulee tohon. Mitä muita vaihtoehtoja mulla on? No siis vaikka. Tai sit jopa toi tohon. Ei. Se vaan söis ja syön. Okei. Pidetään tää yksinkertaisena eikä tehdä mitään typerää. Ait. Vastustaja luovuttaa ja GG-chattiin. Joo, mä pidän tän tällaisena 20 minuutin videon about. Ja mä teen varmasti lisää, ja tän tavoite, siis tän sarjan tavoite on niinku edetä Nobosta mestariksi johonkin 2000 eloon. Ja vastustaja käytännössä koko ajan paranee ja joo, ei mitään. Safe.